Täysistunto alkaa. Toimitetaan nimenhuuto. Päiväjärjestyksen 2. asiana on suullinen kyselytunti. Pyydän paikalla olevia ministereitä siirtymään ministeriaitioon. Pyydän paikalla olevia ministereitä siirtymään tosiaan ministeriaitioon, mutta nyt sitten seuraavaksi pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää kysymyksen paikalla oleville ministereille, ilmoittautumaan painamalla P-painiketta ja nousemalla seisomaan. Ja ensimmäisenä sosiaalidemokraattinen eduskuntaryhmä, edustaja Kiuru, Krista, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Sote-uudistusta on nyt jo kotvan matkaa käsitelty eduskunnassa ja sen sosiaali- ja terveysvaliokunnassa. Pahasti näyttää siltä, että uudistus ei ole kuitenkaan vielä valmis. Yksi päivän uutisista nimittäin on se, että soten markkinamalli tuntuu tarvitsevan totutusta poikkeavaa korvausjärjestelmää. Olemme lukeneet nyt juttuja, joissa on kerrottu hallituksen valmistelevan jokaisen suomalaisen pisteyttämistä sekä rahallisen arvon laskemista. Pisteytys ja arvojen laskeminen tehtäisiin jokaisen omien terveystietojen pohjalta, eikä tästä edes kerrottaisi kansalaiselle itselleen. Yleinen periaatehan Suomessa on ollut kuitenkin se, että kansalaiselle kerrotaan, mihin henkilötietojen suojan piiriin kuuluvia tietoja käytetään. Kysyn nyt, arvoisa ministeri, voisitteko te kertoa kaikille, kuka meitä pisteyttää ja miksi? Ja minkä takia ihmiset eivät saa näitä tietoja itse käyttöönsä? Ministeri Saarikko. Arvoisa puhemies! Vastaan mielelläni valiokunnan puheenjohtajan kysymykseen, koska ymmärrän hyvin, että harhaanjohtavista tai puutteellisista tiedoista johtuen tämä aihepiiri on herättänyt suomalaisissa huolta. Eikä asiaa varmaan helpota se, kun samanaikaisesti uutisoidaan ja käydään voimakasta kansainvälistäkin keskustelua sosiaalisessa mediassa meistä olevista tiedoista ja niiden väärinkäytöstä. Suomalaisissa tietorekistereissä terveydenhuollon ja sosiaalipalveluiden osalta on meistä paljon tietoa. Itse asiassa poikkeuksellisen paljon. Kun kysytään kansainvälisiltä toimijoilta, Suomi nähdään kiinnostavana kohteena esimerkiksi tehdä tutkimustietoa juuri siitä syystä, että meillä on niin pitkään kerätty tietoa vaikkapa neuvolajärjestelmämme ansiosta. Arvoisa eduskunta, hallituksen sote-uudistuksen tavoitteena ei ole pisteyttää kansalaisia heidän terveytensä tai sairautensa pohjalta. Tuo tieto on erheellinen ja virheellinen. Kukaan kansalainen ei tule pisteytetyksi henkilökohtaisesti tai hänen tietojaan luovutettaisi yksityisille sote-toimijoille juuri pisteytyksenomaisesti. Näin ei tapahdu. Muistutan, että minuutti on minuutti. Pyydän niitä edustajia, jotka haluavat esittää lisäkysymyksiä, ilmoittautumaan painamalla V-painiketta ja nousemalla seisomaan. Ja edustaja Kiuru jatkaa. Arvoisa puhemies, kyllä uskallan väittää, että jokainen meistä kokee, että ne terveystiedot ovat kyllä pyhimmistä pyhimpiä. Siltä osin asia on vakava sekä eettisesti että juridisesti. Nyt tämä esitetty profilointi aiheuttaa kansalaisissa kyllä ihan aitoa huolta, joka otetaan vakavasti. Ei täällä riitä pelkästään ministerin sana eikä teidän bloginne. Missä ovat ne yksiselitteiset lakipykälät ja perustelut ja oikeutus tälle hankkeelle? Nyt me olemme pelkästään, ministeri Saarikko, teidän sananne varassa. Huomasin myös, että tietosuojavaltuutettu ja oikeusoppineetkin ovat yllättyneet tästä hankkeesta. Kysyn vielä kerran, arvoisa ministeri, teiltä. Voisitteko te kertoa nyt eduskunnalle, miten te olette selvittäneet kansalaisten yksityisyyden suojaan liittyvät, tietosuojaan liittyvät asiat, ja onko tällaista terveystietojen perusteella tehtävää profilointia näin suuressa mittakaavassa Suomen lakien ja EU-säädösten mukaista tehdä? Ministeri Saarikko. Arvoisa puhemies, vastaan mielelläni. Ensinnäkin on hiukan eriskummallista ja jotenkin hämmentävää,
että jos mietitään yleisemmin aiemmin vaikka tässä salissa käytyä keskustelua nimenomaan sosiaali- ja terveyspalveluiden tiedoista ja kansalaisten terveystiedoista, yleensä huolihan on ollut pikemminkin siitä, miksi tieto ei kulje ja miksi viranomaiset eivät voi vaihtaa tietoja, jotta se toimisi kansalaisen tai potilaan parhaaksi. Nyt olemme päinvastaisen keskustelun äärellä. Tämä linkittyy nyt valinnanvapauden korvausmalleihin. Ja me emme ole luomassa järjestelmää, jossa yksittäisten kansalaisten terveystietoja ja sitä kautta ikään kuin ihmisen arvoa määriteltäisiin. Se on puistattava vertauksenakin. Mutta me olemme luomassa tiedolla johtamisen mallin, jossa ikään kuin voimme varmistua, että sote-keskuksessa, siellä terveydenhuollon palveluiden ytimessä ja sydämessä, rahaa liikkuu ihmisistä, jotka ovat listautuneet ja valinneet sote-keskuksen sen mukaan, paljonko he tarvitsevat hoitoa. Jatkan tästä mielelläni lisää. Ja sitten edustaja Salonen. Arvoisa puhemies, nyt tuntuu, että puhumme vähän ehkä eri asioista, kun puhumme tiedolla johtamisesta tai asiakaspisteytyksestä. Siis tämä teidän sote-mallinne on nyt johtamassa siihen, että Suomessa tarvitaan tietoa siitä, että miten meistä tehtäisiin houkuttelevampia asiakkaita sosiaali- ja terveyspalveluyrityksille. Siis asiakaspisteytyksestä puhutaan siksi, että terve ja hyvätuloinen ihminen on asiakas, jonka kaikki yritykset haluavat, koska he tuovat rahaa yritykselle, mutta eivät välttämättä käytä sitä rahaa sieltä. Mutta esimerkiksi ylipainoinen, pitkäaikaissairas eläkeläinen ei ole yritykselle houkutteleva asiakas, ellei hän tuo yritykseen asiakkaaksi tullessaan isoa rahasäkkiä mukanaan. Sen jälkeen hän on vasta houkutteleva asiakas. Tarvitaan siis meille jokaiselle annettavat asiakaspisteet. Voisin ajatella, että jos en tietäisi, että kysymys ei ole Suomesta. Arvoisa ministeri, eikö tämä ole eettisesti vähintäänkin epäilyttävää? Ministeri Saarikko. Puhemies, käytän tähän vastaukseen annetun ajan vain lyhyesti vastaamalla, jotta tämä ainakin tulisi selväksi tämän aika monimutkaisen kokonaisuuden äärellä. Sote-keskukset, yksityiset tai julkiset palveluntuottajat, eivät valitse asiakkaitaan, vaan kansalaiset valitsevat. Niin terveet kuin sairaat tekevät itse valinnan sote-keskuksesta, ja tuota valintaa on mahdollisuus vaihtaa puolen vuoden välein. Edustaja Meri. Kiitos, arvoisa puhemies. Tämä on hyvin mielenkiintoinen keskustelu, ja tuossa ministeri Saarikon vastauksessa en huomannut sitä, että jos niitä tietoja kerätään tai niitä on käytettävissä, sehän on monesti hyvä asia, että tieto kulkee, että asiakkaiden ei tarvitse sitten sitä paperinippua kuljetella mukanaan, niitä vanhoja röntgenkuvia, mutta pitääkö tämä tieto paikkansa, että asiakkaalla ei olisi oikeus saada tietää sitä, mitä kyseisellä yksiköllä hänestä on siellä rekistereistä? Minusta se on aika huolestuttavaa. Meillä on yleisesti ottaen aina oikeus rekistereistä tarkistaa tai tiedostoista, että mitä tietoja meistä on ja millä perusteella niitä tehdään. Monesti ne saattaa olla vanhojakin kirjauksia, joissa voi olla esimerkiksi lääkärin tai jopa sosiaalityöntekijän omia mielipiteitä, etteivät ne nyt sitten vaikuttaisi siihen. Ja olen erittäin huolestunut tästä asiasta, ja kertokaa nyt, että siis mitä tietoja kerätään mahdollisesti minne ja saako niistä aina tiedon halutessaan ja erityisesti maksutta? Ministeri Saarikko. Arvoisa puhemies, tämäkin kysymys oli osuva, jotta voin korjata tuon väärinkäsityksen. On eri asia puhua potilasarkistotiedoista tai potilaskertomustiedoista. Ne on meidän kaikkien luettavissa, ja toivottavasti kaikki kollegat olette käyttäneet palvelua kanta.fi, jossa sähköisessä arkistossa on kaikki se terveystieto, aina vaikkapa laboratoriokoetuloksia myöten, ja sitä itse asiassa ollaan laajentamassa myös siihen, että sosiaalipalveluiden tiedot ihmisistä ovat nähtävillämme niin ammattilaisten yhteistyönä kuin ennen kaikkea kansalaisten itsensä katsottavissa, mitä lääkäri vaikka käyntimme jälkeen on tuosta vastaanottotapaamisesta kirjoittanut. Nämä tiedot on totta kai käytössä sillä palveluntuottajalla, jonka sote-keskuksen asiakas ja kansalainen on valinnut.
Mutta se, että tulisiko rahaa sillä perusteella, mitä juuri sinun tai minun täällä meidän kaikkien kansalaisten potilasarkistoissa meistä on kirjoitettu, ei. Rahoitus ei perustu siihen, vaan on yleisiä korvausperiaatteita. Esimerkiksi siitä, että diabetesta sairastava ikääntynyt ihminen kuljettaa mukanaan ikään kuin eri suuruista rahapottia kuin vaikka työssä käyvä terve ihminen. Edustaja Pekonen. Arvoisa puhemies, kyllä suomalaiset ovat syystäkin järkyttyneitä näistä uusista tiedoista, että soten myötä tullaan laskemaan jokaiselle ihmiselle hinta sen mukaan, miten paljon hän rasittaa terveydenhuoltoa. Tässä arvotetaan ihmisiä terveyden perusteella, eikä tällä ole mitään tekemistä tiedonkulun kanssa. No, tarve tehdä tällainen korvausmalli on suoraa seurausta hallituksen aikeista kaupallistaa suomalainen sosiaali- ja terveydenhuolto. Tässä bisnessotessa yritysten kannustin harjoittaa kermankuorintaa, eli valikoi potilaita oman tuottonsa maksimoimiseksi. Ja se on niin ilmeistä, että nyt hallituksen on välttämättä tehtävä tällainen tietoturva- ja oikeudellisia ongelmia sisällyttävä korvausmalli, jonka kautta näitä firmoja yritetään estää harjoittamasta tätä pelättyä kermankuorintaa. Arvoisa ministeri, olisiko nyt aika perääntyä laajamittaisesta yksityistämiseen ja kermankuorintaan ajavasta valinnanvapausmallista, jonka perustavia valuvikoja tässä nyt jo, tai näistä kannetaan jo huolta? Ministeri Saarikko. Arvoisa puhemies, olipa hyvä, että tämä kermankuorintatematiikka tuli esiin, mikä usein käsitteellisesti sote-uudistuksen äärellä mielellään uhkakuvana maalataan. Itse asiassa on juuri niin, että nämä korvausperusteet palveluntuottajille, yksityisille ja julkisille, joita itse asiassa nytkin järjestelmässämme on, uuden soten aikana rakentuvat siten, että korvauksista noin 2/3 perustuu siihen, että henkilö on listautunut sote-keskuksen asiakkaaksi, siis itse valinnut sen. Ja tuo loppuosa perustuu suoritteisiin, eli esimerkiksi toimenpiteisiin tai käynteihin, tai maakunnan itsensä määrittelemiin kannustekertoimiin ja tekijöihin. Ellei tällaista niin kutsuttua kapitaatiokorvausta, eli asiakkaaseen perustuvaa osuutta olisi, mehän maksaisimme vain siitä osuudesta, kuinka paljon ihmiset käyttäisivät palveluita, ja se vasta kermankuorintaa olisi, koska silloinhan se kannustaisi mahdollisimman paljon jopa turhiin lääkärikäynteihin. Ruotsalaisella eduskuntaryhmällä oli tämä samainen kysymys, joten myönnän puheenvuoron edustaja Henriksson. Värderade talman, arvoisa puhemies. Det är inte konstigt att medborgarna har svårt att hänga med i att vad handlar det här om att sätta en poäng på varje patient. Hur ska man få reda på vilka sjukdomar någon har? På vilket sätt kommer ett sådant register att upprätthållas? Och det skulle vara bra om minister Saarikko skulle kunna berätta att är det här något som regeringen har berett en längre tid, eller är det här en fråga som THL nu har lyft i behandling? Arvoisa puhemies, ei ole kummallista, että kansalaisilla on vaikeuksia ymmärtää, että mistä tässä sote-pisteytyksessä on kysymys. Mun mielestä me emme myöskään täällä eduskunnassa oikein vielä tiedetä, ja sen takia niin olisi, arvoisa ministeri, tärkeää, että vääntäisitte rautalangasta meille, että syntyykö uusi rekisteri vai eikö synny. Ja jos ei synny uutta rekisteriä, niin mistä ne tiedot kuitenkin saadaan, minkälaisia pisteitä jokaiselle meistä tulee sinne sote-keskukseen, ja millä tavalla turvataan se, että nämä tiedot eivät vuoda sitten vääriin käsiin. Tiedetään tällä hetkellä, että Facebookin omistaja on istunut monta tuntia Yhdysvalloissa kuulustelussa, ja nyt on todella myös meillä edessä sen tilanne, että hirveän paljon tärkeää tietoa ollaan keräämässä. Millä tavalla varaudutaan siihen, että tiedot eivät joudu vääriin käsiin? Ministeri Saarikko. Arvoisa puhemies, haluan nyt alleviivata todellakin tarkkaan ja vakavalla mielellä sen, että ei ole tarpeellista eikä oikein keskustella suomalaisten terveystietojen turvallisuudesta samassa yhteydessä, kun arvioi sitä, että ollaanko menossa maailmaan, jossa kuten Facebook ihmisten tietoja luovutetaan. Suomessa on vahva lainsäädäntö tietosuojasta, ja meillä on uusi direktiivi EU:sta, joka itse asiassa vain vahvistaa ja selkiyttää tätä. Sote-uudistus noudattaa näitä tekijöitä. Ja mitä tulee valinnanvapauden korvausmalleihin, täällä on eduskunta käsitellyt valinnanvapausesitystä jo viime keväänä. Ja siinä esityksessä itse asiassa nämä korvaustekstit
pykälät, muotoilut ja kriteerit siltä osin kuin niistä jotain jo tiedettiin ja niitä parhaillaan itse asiassa vasta valmistellaan. Se esitys oli hyvin samankaltainen. Ja silloin esimerkiksi tietosuojavaltuutettu tietojeni mukaan lausui tästä esityksestä eikä kiinnittänyt tähän mitään erityistä huomiota. Edustaja Alanko-Kahiluoto. Puhemies, kun puhutaan siitä, että voitaisiinko kerätä kansalaisten sosiaali- ja terveystietoja johonkin uuteen rekisteriin ja sitä kautta pisteyttää ihmisiä, niin on ymmärrettävä, että kysymys on tietenkin hyvin herkästä asiasta. Ja tätä levottomuutta, joka on herännyt tämän kysymyksen myötä, niin taustoittaa myös se, että pääministeri Sipilä otti äskettäin esille eräässä tietotekniikkaa koskevassa paneelissa kysymyksen siitä, että voitaisiinko Kelan hallussa olevia ihmisten terveystietoja mahdollisesti myydä ja paikata tällä tavalla valtion taloudessa olevia aukkoja. Ja on myös tiedossa, että Kanta-palvelu ei ole toiminut aina parhaalla mahdollisella tavalla. On tapahtunut tietovuotoja, myös HUSin potilastietoja on joutunut vääriin käsiin. Eli kysyn nyt vielä, että oletteko nyt aivan varmasti hallituksessa testanneet sitä, että miten tämä teidän suunnittelemanne uusi pisteytystyökalu ja asiakasrekisteri on linjassa tämän EU:n tietosuojadirektiivin kanssa, joka paraikaa on eduskunnan käsittelyssä ja joka tietääkseni suhtautuu hyvin tiukasti ihmisten tietojen keräämiseen erilaisiin rekistereihin. Ministeri Saarikko. Arvoisa puhemies, on eri asia keskustella siitä, että kulkeeko tieto meistä vaikkapa sote-keskukselle, sinne lääkärin vastaanotolle, aiempi potilashistoriamme. Ja uskon, että kaikki ajattelemme, että on hyvä asia, että ammattilaisten käytössä meidän hoitoa arvioidessamme on se potilashistoria ja aiempi hoito, jota olemme saaneet. On eri kysymys arvioida sitä, että miten tietojamme anonyymisti, massana käsitellään esimerkiksi tutkimuksen tai näiden korvausperusteiden pohjana. Seuraavaksi edustaja Nurminen. Arvoisa puhemies, mielestäni ensinnäkin on huolestuttavaa, että kansalaisia arvotetaan näin rahan mukaan, että kuinka sairas sä oot, niin sellaisen hinnan susta maksetaan. Koska me haluttaisiin sellainen järjestelmä, että olit sä kuinka sairas tai millainen, mutta kun sä tulet hoitoon, niin sä saat palvelua ja sua autetaan, eikä katsota, että minkälainen pisteytys ja hintalappu susta tulee. Nyt kun te olette viemässä näitä markkinoille ja yksityisiä sote-keskuksia perustetaan Suomeen ja ihmiset kirjautuu näihin, niin kysyisinkin ministeriltä, että miten varmistatte, että nämä yritykset ei tule valikoimaan näitä asiakkaita? Jos tulee tilanne, että tämmöinen paljon hoitoa tarvitseva ihminen tulee ja hänelle sanotaan, että no ei sulle löydykään aikaa, ja pienen päästä sanotaan, että sä ootkin jo niin huonossa kunnossa, että sä tarvit erikoislääkäripalveluita julkisen puolelle, niin miten tässä varmistetaan, että ihmiset saa ennakoivasti hoitoa ja tässä ei katsota pisteitä ja rahamääriä, vaan tässä tältä kermankuorinnalta vältytään? Ministeri Saarikko. Arvoisa puhemies, siinä oli monta erittäin hyvää kysymystä. Onko ensinnäkin väärin, että ihmistä arvotetaan sillä perusteella, että kuinka paljon hänellä on sairauksia? Totta kai se on väärin, jos me ajattelemme ihmisarvon arvottamista. Mutta jos me arvotamme sitä ikään kuin siltä osin, että varmistamme, että monisairas ihminen saa varmasti tarvitsemansa hoidon ja siihen eurot riittävät ja anonymisoitu tieto kulkee hänen mukanaan tai hänestä kulkee massana korvaus osaksi sote-keskusta, minusta se ei silloin ole väärin, koska silloin me varmistamme tämän uudistuksen ytimen toteutumisen, paljon sairastavien ihmisten auttamisen. Ja vielä toinen tärkeä kysymys: voidaanko valikoida asiakkaita tai potilaita? Ei voida. Sote-keskus ei voi päättää, ketkä heille asiakkaaksi listautuvat. He voivat ilmoittaa tietyn määrän jälkeen, että me emme pysty ottamaan vastaan enempää potilaita, mutta se raja ei voi tulla yksittäisen kansalaisen kohdalla vastaan. Ei missään tapauksessa, ei julkisen eikä yksityisen terveydenhuollon toimijalle. Minusta on tärkeää, että kysyitte tätä. Edustaja Zyskowicz. Arvoisa rouva puhemies, tämä on uskomatonta, tämä opposition pyrkimys väärillä tiedoilla ja mielikuvilla hämmentää kansalaisia ja lisätä kansalaisten vääriin käsityksiin perustuvaa levottomuutta tämän asian tiimoilla. Tähän saakka oppositio on sanonut,
että tämä on hirveätä kermankuorintaa, että jokainen sote-keskus haluaa saada asiakkaaksi vain niitä terveitä kolmekymppisiä lenkkeileviä nuoria aikuisia ja että näitä vaan pyritään saamaan ja kuorimaan kermaa. Nyt teille on ilmeisesti vuoden päästä valjennut, että terveen hoitamisesta maksetaan vähemmän kuin sairaan hoitamisesta, ja nyt teille tämäkin on iso ongelma. Totta kai tässä pyritään siihen, että monisairas, työtön, pitkäaikaistyötön ihminen olisi yhtä houkutteleva asiakas kuin se nuori kolmekymppinen lenkkeilijä, ja siihen päästään sillä, että siitä kolmekymppisestä työterveyshuollon asiakkaasta maksetaan rajusti vähemmän sille sote-keskukselle kuin siitä monisairaasta. Ja nyt tämäkin on ongelma. Voitteko ymmärtää opposition outoa käyttäytymistä, ministeri Saarikko? Ministeri Saarikko. No, arvoisa puhemies, koen, että en aivan täältä rohkaistu pisteyttämään opposition suorituksia, mutta totean, että keskustelun aiheena tämä on arvokas siihen nähden, että ajan henki on meitä kaikkia huolestuttava sen suhteen, että mihin tietojamme käytetään, ja asia on parhaillaan hyvin laajasti myöskin hallituksen ja eduskunnan käsissä EU:n tietosuojadirektiivin voimaanpanon vuoksi, jossa nimenomaan ollaan kiristämässä ja tarkentamassa säädöksiä ja tapaa, jolla meistä kerättyjä tietoja voidaan toisaalla käyttää. Mutta siitä, arvoisa puhemies, olen edustaja Zyskowiczin kanssa samaa mieltä, että on tietysti kansalaisissa turhaa huolta herättävää antaa kuvaa siitä, että me olisimme pisteyttämässä kansalaisia paremmiksi tai huonommiksi. On eri asia puhua korvausjärjestelmästä kuin terveystiedoistamme, joiden sujuvasta käytöstä ja liikkuvuudesta me itse asiassa kaikki kai olemme samaa mieltä ja toivomme, että se tapahtuu meidän potilaiden parhaaksi. On eri asia keskustella siitä korvausperusteena kuin potilaiden hoidon tukena. Edustaja Kasvi. Aivan aluksi haluan muistuttaa tässä keskustelussa, että anonymisointi ei ole mikään taikasana. Sen ongelma on se, että jos se tehdään liian tehokkaasti, sitä datasta katoaa konteksti ja se muuttuu arvottomaksi. Toisaalta, jos se tehdään liian huolimattomasti, niin on varsin yksinkertaista tietoja yhdistelmällä päätellä, että kuka on kyseessä. Ja tämän on tutkijat osoittaneet moneen kertaan. Meillä on Suomessa tosiaan varsin kehittyneet rekisterit, mutta ongelmana on tässä se, että meillä on nyt tulossa yhtä aikaa tämä EU:n tietosuoja-asetus, ja toisaalta me halutaan parantaa näiden tietojen käyttöä. Ja molemmat näistä on tärkeitä periaatteita. Mä haluan, että mun tiedot on turvassa. Toisaalta mä haluan, että mun potilastiedot edistää lääketiedettä. Ja nyt se, minkä mä haluankin kuulla, että miten perusteellisesti ja huolella hallitus aikoo olla tarkkana tässä, että me ei mennä tässä anonymisoinnissa ja näiden tietojen käytössä ja sen rajoittamisessa kummassakaan suunnassa liian pitkälle, vaan löydetään se toimiva kompromissi. Ja ministeri Saarikko. Joo, arvoisa puhemies, se oli asiantuntijan hyvä kysymys, johon totean oikeastaan myös sen tosiseikan, vaikkapa naapurimaa Ruotsiin katsoessamme, että siellä valinnanvapausmallin ollessa toiminnassa korvausmalleista on nähty jo monia eri versioita ja eri maakäräjillä myöskin erilaisia toteutumia. Ja ikään kuin sen tasapainon löytäminen sen toimenpidekohtaisuuden ja asiakaskohtaisen perusmaksun välillä, se on vaikeaa tasapainoilua ajatellen soten rahoitusta. Mutta yhtä vaikeaa on se tasapainoilu sen välillä, mikä on tiedon yksityisyyttä ja vain meidän parhaaksi käytön osuus, ja toisaalta tutkimuseettinen näkökulma siitä, että olisi hyvä, että vaikkapa uuden lääkkeen keksimiseksi tutkijat voisivat hyödyntää terveystietoja kyseisen sairausryhmän osalta. Täällä eduskunnassa on parhaillaan käsittelyssä niin kutsuttu toisiolaki, joka tulee helpottamaan tutkijoiden näkökulmasta esimerkiksi juuri sitä, että tieto olisi saatavilla helpommin yhden luukun takaa, mutta jälleen kerran niin, että yksittäisen potilaan tietoja ei missään tilanteessa voisi olla tunnistettavissa. Laaja, vaikea kysymys, johon ei voi vastata vain yhden lain kautta. Edustaja Rinne. Puhemies. Tämä koko sosiaali- ja terveyspalveluiden uudistus on iso ja kansalaisia hämmentävä, vähän pelottavakin asia. Pelätään sitä, että miten hoivaa tulevaisuudessa saadaan, terveys tulee hoidettua ja niin edelleen. Ja nyt tämä uusi
pisteytyskeskustelu joka lähti liikkeelle julkisesta keskustelusta on hämmentänyt edelleenkin minusta on aika pahan kuuloista tässä että tämä nauretaan ikään kuin tälle vakavalle asialle. Tämä on siis ihmisten mielessä todella vakava asia ja tämä johtuu siitä että tämä iso kokonaisuus terveys ja sosiaalipalvelut ne on tärkeitä tavallisten kansalaisten kannalta. Hyvinvointivaltio on aivan keskeisiä asioita. Nyt kysyn teiltä ministeri Saarikko, että olenko ymmärtänyt oikein, että jos ei tilaaja ja tuottaja erottamista tapahtuisi, eli ei tilaaja ja tuottaja erotettaisi, ei mentäisi tämmöiseen markkinamalliin, vaan huolehdittaisiin siitä, että julkinen sektori on järjestäjä ja päätuottaja, ostaa sitten tarvittaessa yksityisiltä tai kolmannelta sektorilta palveluita, niin tämmöistä pisteytysjärjestelmää ei tarvittaisi laisinkaan. Ei tarvittaisi systeemiä, jossa ihmisiä arvotetaan rahan näkökulmasta. Ministeri Vehviläinen vastaa. Puhemies, ensinnäkin mä toivon, että me täällä eduskunnan salissa vältettäisiin sitä, että tästä pisteyttämisestä tulee tämmöinen, että me itse ruvetaan uskomaan, että todellakin ihmisiä pisteytetään. Ei tehdä yksilötasolla näin. Mutta sitten haluan sanoa tähän maakuntien rahoitusmalliin, kun osa tästä joukosta täällä tuntee sen erinomaisen hyvin. Maakuntien rahoitusmallista yli 80% tulee THL:n vuonna 2013 tehdyn tutkimuksen perusteella, ja siellä sairastavuus on tärkein kriteeri. Ja se sairastavuus, kun te katsotte sitä lakiesitystä, niin sen sairastavuuden osalta on hyvin tarkasti määritelty diagnoosikohtaisesti ne sairaudet, mistä minkäkin verran tulee sitä rahoitusta. Et meidän kannattaa ymmärtää se, että jos me pystymme katsomaan rahoitusta tai sitten tässä kohtaa tätä korvausmallia, niin ei se tule mistään ilmasta. Se vaatii tutkimustietoa ja sitä THL on tekemässä juuri kun tekee tätä korvausmallia. Tämä kysymys on tässä vaiheessa loppuun käsitelty. Nyt siirrymme hetkeksi aikaa tuohon kehysbudjettikeskusteluun, vaikka siitä on ensi tiistaina pidempi keskustelu, mutta moni ryhmä on pyytänyt siitä kysymyksen ja otetaan ne kysymykset. Perussuomalaisten eduskuntaryhmä, edustaja Tavio. Arvoisa rouva puhemies, tämä valtion talouden kehitys on todella ajankohtainen aihe nyt ja perussuomalaisetkin ovat laatineet siihen oman perussuomalaisen vaihtoehtonsa, jossa painotetaan työllisyyttä, yrittäjyyttä ja hyvinvointia. Koska täällä ei ole kuitenkaan vastuuministeriä paikalla, mikä on mielestäni hyvin valitettavaa, niin kysyn sisäministeriltä kysymyksen liittyen tähän hallituksen kokonaispolitiikkaan, jossa on leikattu köyhiltä eläkeläisiltä, mutta maahanmuuton osalta sen sijaan piikki on yhä auki. Perussuomalaiset ovat täällä ainut puolue, joka säästäisi myös maahanmuutossa. Meillä on vastuullisen maahanmuuttopolitiikkaan tässä ohjelmassamme uusia esityksiä. Haluan nostaa niistä yhden esiin, nimittäin Suomen kansalaisuuden saamisen edellytykset ja niiden tiukentaminen. Kysynkin sisäministeriltä, aiotteko harkita, että Suomen kansalaisuuden saamisen ehtoja tiukennettaisiin? Ministeri Mykkänen. Arvoisa puhemies, ensinnäkin täytyy sanoa, että hallituksen omalta osaltaan tekemien maahanmuuttopoliittisten päätösten pohjalla on myös vaikutusta siihen, että maahanmuuton tilanne on hallittu tällä hetkellä ja näkymä myös kehysriihessä sen tyyppinen, että meidän ei tässä yhteydessä tarvitse lisätä maahanmuuton varautumisen kuluja toisin kuin eräinä vuosina on ollut tarve tehdä. Ja tämä on ollut yksi pohja sille, että on voitu nyt panostaa osaamiseen, koulutukseen, työllistämiseen, kuten tässä riihessä voimallisesti tehtiin, ja onneksi työpaikkoja ja syntyy, talous kasvaa. Tästä kansalaisuuskysymyksestä arvioimme eri prosesseissa sitä, että miten erityisesti terrorismirikoksiin liittyen ja erityisesti yhteiskunnan kansallisen turvallisuuden vaarantamiseen liittyvien tekijöiden perusteella kansallisuutta voidaan arvioida aiempaa tarkemmin ja myöskin sen peruuttamiskysymystä tietyissä tilanteissa arvioida aiempaa tarkemmin. Tältä osin kysymys on perusteltu ja sitä prosessia viedään eteenpäin, mutta mitään merkittäviä muutoksia siihen kansalaisuuskysymykseen ei ole, ja se ei ole sinänsä meidän strateginen ongelma, kun puhutaan esimerkiksi maahanmuuton määristä, mistä kysymys lähti liikkeelle. Silloin puhutaan aivan muista kysymyksistä kuin kansalaisuuden hakemisesta. Pyydän nyt niitä edustajia, jotka haluavat esittää lisäkysymyksiä kehysriihipäätöksistä, ilmoittautumaan painamalla V-painiketta ja nousemalla seisomaan. Ja edustaja Tavio vielä jatkaa. Arvoisa rouva puhemies,
tuo hallituksen jatkuva väite että turvapaikanhakijoiden määrä olisi vähentynyt teidän toimistanne, me kaikki tiedämme, että se on täysin virheellinen. Sehän on johtunut ihan muiden maiden ja muiden EU-Turkki-sopimuksesta muun muassa. Mutta minkä takia kansalaisuus on itse asiassa hyvin olennainen myös tässä turvapaikkakysymyksessä? Se on juuri sen takia, että kun turvapaikanhakijana nykyään tullaan Suomeen, niin kansalaisuus saadaan 4 vuoden kuluessa. Tämä tarkoittaa sitä, että järjestelmässä on nykyisin kyse siitä, että turvapaikanhakija tulee tänne jäädäkseen. Turvapaikkajärjestelmä ei ole mikään väliajaisen tilapäisen suojan järjestelmä niin kuin sen kuuluisi olla. Suomessa tämä yleinen asumisaikaedellytys, mikä vaaditaan, jotta saa kansalaisuuden, se on 5 vuotta. Sen sijaan esimerkiksi Itävallassa se on 10 vuotta, Tanskassa 9 vuotta, Saksassa 8 vuotta, Norjassa 7 vuotta. Eli Suomessa se on kaikkein helpoin saada tämä Suomen kansalaisuus. Sen pitäisi olla kunnia-asia, ennen se myönsi presidentti, nykyään niitä jaetaan liukuhihnalta. Eikö tosiaan olisi ministerin mielestä syytä tarkistella uudelleen tätä asumisaikaedellytyksen pituutta eurooppalaiselle tasolle? Ministeri Mykkänen, vaikka tämä ei varsinaisesti ollut kehysriihikysymys, niin otetaan tässä kuitenkin. Ei, ainoastaan kehysriihen osalta voidaan todeta, että onneksi olemme tilanteessa, jossa meillä ei kasvava osa valtiontaloudesta ole varattuna maahanmuuton kuluihin, kuten eräinä vuosina on täytynyt tehdä. Ja se on osaltaan ollut tietysti hallituksen päätösten ansiota, mutta totta kai siinä on tämä yleinen maahanmuuttotilanne toisenlainen, jonka takia nyt on ollut tilaa sitten myönteisille suomalaisten työllistämiseen ja koulutukseen liittyville päätöksille. Tästä kansalaisuuskysymyksestä todella, niin ensinnäkin minusta pääsääntö on se, että totta kai heille, jotka kokee henkilökohtaista uhkaa kansainvälisten sopimusten meidän oman peruslain nojalla, myönnetään turvapaikka. Ja jos he tämän prosessin aikana 5 vuotta täällä oltuaan täyttävät kansalaisuuden edellytykset, niin minusta silloin siihen periaatteeseen emme näe tarvetta muuttaa. Kysymys on sitten siitä, että meidän täytyy olla tietysti tarkkoina kaikissa vaiheissa, että myös kun oleskelulupa on myönnetty, se pitää voida perua silloin, jos nähdään vakavaa vaaraa turvallisuudelle. Täällä eduskunnassa parhaillaan on käsittelyssä lainsäädäntö, joka liittyy tähän, ja samoin kansalaisuuden myöntämisvaiheessa täytyy olla aiempaa tarkempi näissä kysymyksissä, jokaisessa kohdassa, jossa siihen voidaan puuttua. Mutta sinänsä se, etteikö 5 vuodessa Suomen kansalaisuutta voi nuhteeton ihminen ansaita, niin en siihen halua puuttua. Ja vihreä ryhmäkysymys, edustaja Yanar. Arvoisa puhemies, hallitus piti eilen kehysriihensä ja siinä nähtiin taas lisää iskuja vasten nuorten kasvoja. Näköjään aiemmat tämän kauden valtavat koulutusleikkaukset eivät ole vielä riittäneet tälle hallitukselle, vaan leikkaaminen jatkuu myös tulevina vuosina. Korkeakoulujen indeksijäädytykset pysyvät, eikä ammatillisille oppilaitoksille tehtyjä leikkauksia peruta. Ja tällä viikolla samainen hallitus oli huolissaan nuorten syrjäytymisestä ja alhaisesta syntyvyydestä. Mutta miten hallitus vastaa tähän omaan huoleensa ja myös meidän kaikkien muiden huoleen? Se lisää epävarmuutta, lisää määräaikaisia työsopimuksia ja helpottaa irtisanomista. Ja itse asiassa yksi työllistämistä eniten heikentävistä tekijöistä on juuri koulutuksen puute. Arvoisa opetusministeri, miksi hallitus ei millään lopeta perusrahoituksen leikkauksia, vaan syventää korkeakoulujen ja ammatillisten oppilaitosten ahdinkoa? Ministeri Grahn-Laasonen. Kiitos arvoisa puhemies ja kiitos kysymyksestä. Kannustan kysyjää ehdottomasti nyt tutustumaan tämän riihen saldoon ja niihin panostuksiin, joita hallitus on tehnyt koulutukseen eilisillä päätöksillä. Osaavan työvoiman saatavuuden vahvistamiseksi, muuntokoulutusta, muunlaista koulutusta, jolla ihmiset voivat opiskella uuteen ammattiin ja työllistyä. Päiväkotien tasa-arvoa vahvistetaan 10 miljoonan euron tasa-arvoavustuksella, jota myönnetään nyt ensimmäistä kertaa. Tänään hyväksyttiin uusi varhaiskasvatuslaki, lukiolaki. Lukio-opetukseen tuli lisää resursseja, muun muassa henkilökohtaisempaa opinto-ohjaukseen. Kielten opetusta varhaistetaan Suomessa. Tämä kehysriihi tuotti useita päätöksiä, joilla vahvistetaan oppimistuloksia, joilla vahvistetaan koulutuksen laatua, jolla viedään suomalaista koulutusta eteenpäin ja nuorten tulevaisuuden näkymiä valoisammiksi. Ja sitten vasemmistoliiton eduskuntaryhmän kysymys, edustaja Andersson. Arvoisa puhemies, ennen kehysriihtä sinisten eduskuntaryhmä linjasi keskeisimmäksi tavoitteekseen perusturvaindeksien jäädytyksen poisto. Muun muassa sinisten kansanedustaja Tiina Elovaara on sanonut, että koska nousukausi on alkanut, olisi tämä moraalisesti oikea teko.
Olemme vasemmistoliitossa aivan samaa mieltä. Tämä talouden myönteinen suhdannekäänne pitäisi näkyä myöskin pienituloisten arjessa. Se olisi oikein ja oikeudenmukaista. Vaan miten kehysriihessä kävi? Perusturvaindeksien jäädytykset jätettiin voimaan, ja sen sijaan hallitus tekee pieniä korotuksia yksittäisiin etuuksiin. Hallitus yrittää nyt sanoa, että eriarvoisuutta torjutaan korottamalla takuueläkkeitä ja pienempiä vanhempainpäivärahoja hieman, mutta jättää kokonaan kertomatta, keitä ne ovat ne pienituloiset, jotka hallitus nyt jätti kehysriihessä kokonaan huomioimatta. Ne ovat muun muassa kaikki Suomen kansaneläkettä saavat eläkeläiset sekä kaikki työmarkkinatukea ja peruspäivärahaa saavat työttömät. Kysymys. Ministeri Mattila, miksi pienituloisia, erityisesti kansaneläkeläisiä ja työttömiä kurittavat etuusleikkaukset jätettiin voimaan? Ministeri Mattila. Arvoisa rouva puhemies, niin kehys on nyt riihi puitu ja tulos on tässä. Keskeiset tavoitteet varmasti määrittelee silloin asianosaiset ihmiset, mutta arvoisa puhemies, mikäli olen tulkinnut oikein, tämä on opposition kyselytunti hallitukselle, ei suinkaan puoluepoliittinen kyselytunti. Mutta en allekirjoita myöskään sitä, että tässä on leikattu kaikesta ja kaikessa. Ja jos puhutaan tästä eriarvoisuuspaketista, mielestäni se on sangen tasapainoinen, sangen kohtuullinen. Jos puhutaan oppimateriaalilisän korottamisesta, päivärahojen korotuksesta tai lääkekaton laskemisesta tai takuueläkkeen nostosta useita kertoja tällä vaalikaudella. Ja mitä tulee tähän eriarvoisuuspakettiin vielä, se kiinnittää huomiota myös ylivelkaantuneiden hyväksi laitettaviin satsauksiin, joten tämä eriarvoisuuspaketti tässä taloudellisessa tilanteessa on aivan kohtuullinen. Myönnän vielä toisen ministeripuheenvuoron. Ministeri Vehviläinen. Arvoisa puhemies, haluan muistuttaa edustaja Anderssonia siitä, missä tilanteessa lähdimme liikkeelle 2015 sen jälkeen, kun teidänkin puolueenne oli ollut hallituksessa. Tilanne oli erittäin katastrofaalinen, julkisen talouden tilanne oli huono ja meidän piti tehdä myös näitä todella raskaita ja ikäviä sopeutuspäätöksiä. Ja mitä tulee sitten näihin indekseihin, niin minä muistutan sitä, että kyllä meidän puoleltamme sanottiin myös aika selvästi tässä jo viime viikolla, kun keskusteltiin, että ei taida olla mahdollisuuksia tähän mennä. Mutta hallitus on valinnut tien, että työllisyys paranee, vienti vetää ja talous on paljon paremmassa kunnossa. Ja se on antanut mahdollisuuden siihen, että tässä kehysriihessä olemme pystyneet tekemään noin 70 miljoonan euron erittäin hyvät täsmentävät kohdennukset sinne perusturvan puolelle ja heikommassa asemassa olevien hyväksi. Ja erityisesti haluan korostaa tätä vähimmäispäivärahojen korottamista. En pidä sitä mitättömänä, että kansalaisen tulo nousee noin 80 euroa kuukaudessa. Otetaan tähän myöskin kristillisdemokraattien eduskuntaryhmän kysymys. Edustaja Räsänen, Päivi, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, julkisen talouden suunnitelmassa lasketaan jopa 4 miljardin euron edestä sote-reformista saatavien säästöjen varaan, mikä on kyllä hyvin monelta taholta ja monien asiantuntijoiden näkökulmasta kyseenalaistettu. Ja erityisesti näiden toimeenpanokustannusten, muun muassa palkkaharmonisoinnin osalta. Työtuomioistuinhan antoi nyt tuoreen ratkaisun, jonka mukaan Kainuun sote-kuntayhtymässä fysioterapeuttien palkat tulee yhdenmukaistaa korkeimman palkkatason mukaiseksi. Ja kun jo vuosi sitten arvioitiin, että tuo palkkaharmonisoinnin kustannukset olisivat haarukassa 75 aina 700 miljoonaa euroa. Nyt arvioidaan, että se voi olla huomattavasti suurempi vielä tämä palkkaharmonisoinnin kustannukset. Niin kysyn nyt teiltä, että mikä on nyt hallituksen arvio tästä palkkaharmonisoinnin kustannuksista? Millä tavalla aiotte ratkaista tämän ongelman ja pidättekö todellakin tuota säästötavoitetta edelleenkin realistisena? Ja ministeri Vehviläinen.
Arvoisa puhemies, itse asiassa sote-uudistukselle on laskettu noin 3 miljardin euron kustannusten vähentämisen tavoite. Kuten varmasti edustaja Räsänen tietää sen, että meidän kustannukset ovat nousemassa aika tavalla ensi vuosikymmenellä ja haluamme sitä kustannusten tasoa laskea. Mutta sitten näihin muutoskustannuksiin, niin se on aivan totta, että varsinkin viime viikkojen aikana kaikki maakunnat, kun ovat käyneet niin sanotut omat neuvottelunsa valtiovarainministeriön ja muiden ministeriöiden kanssa, niin on noussut esille monia muutoskustannuksia, kuten tiloihin liittyvät kustannukset, ICT-muutoskustannukset ja myös tämä palkkaharmonisaatioasia. Ja te tiedätte myös sen varmastikin hyvin, ja aika moni edustaja täällä, että täällä on ollut jo vuoden verran nämä päälait käsittelyssä, ja tämän eduskunnassa käsittelyssä olevan lainsäädännön mukaan palkkaharmonisaation osalta on tarkoitus edetä neuvotteluteitse, ja se tarkoittaa sitä, että valtakunnallisesti järjestöt neuvottelevat, mutta maakunnissahan se tehdään, ja se on tämänhetkinen tilanne, miten aiomme tässä mennä, mutta olemme huomanneet kyllä nämä työtuomioistuimen ratkaisut tässä aivan viime ajoilta. Otetaan pari vastauspuheenvuoroa vielä tähän, ja edustaja Aalto. Kysymys on siitä, että eduskunnan kyselytunnilla oppositio sai sitten kysymyksiä arvoisille ministereille. Olisi kovin toivottavaa, että opetusministeri vastaisi niihin kysymyksiin, mitä hänelle on esitetty. Täällä kysyttiin korkeakoulutuksen indekseistä, täällä kysyttiin ammatillisen koulutuksen rahoituksesta. Näihin kysymyksiin ei saatu vastauksia. Ministeri Mattila, tämän vaalikauden aikana indeksijäädytykset kokonaisuudessaan lähentelevät euromääräisesti jo 0,5 miljardia euroa. Se tarkoittaa työttömien osalta kokonaisuudessaan noin 300 euron leikkausta heidän pussistaan. Me tiedämme varsin hyvin, että kehysriihi on puitu. Sitä ei tarvitse enää meille uudestaan kertoa. Kysymys on siitä, minkä takia indeksijäädytyksiä ei peruta, minkä takia Kelan maksamia etuuksia ei sidota takaisin elinkustannusten vastaavaksi. Ministeri Vehviläinen, teidän talouskurinne on kovin valikoivaa. Miten voi olla se tilanne mahdollista, että ihmisten perusturvasta ja koulutuksesta leikataan valtavasti? Samaan aikaan sote-uudistuksen osalta tämä 3 miljardin euron etumerkki on vaihtunut jo plussaksi. Toisaalta vero- ja yritystukien osalta valtavasti olisi mahdollisuutta kohdentaa paremmin. Ja kysymys kuuluu siitä, että tässä annettiin muutamille ministereille erityiskysymyksiä. Ja mikä on teidän kysymys? Uudestaan. Ministeri Vehviläinen. Arvoisa puhemies, todellakaan ei ole tarkoitus olla vastaamatta, mutta tässäkin teidän kysymyksessänne tuli vähän jokaiselle kysymyksiä. Haluan nyt korostaa sitä tiukasti, että jos muistan oikein, niin viime kyselytunnilla kyllä täällä vaadittiin myös näitä vähimmäispäivärahojen korotusta, ja se on nyt tehty, ja siitä pitää minun mielestäni olla meidän kaikkienkin tyytyväisiä, että näin on tehty. Mutta mitä sanoin sitten tästä indeksiasiasta, niin me jokainen tiedämme sen, että se on iso rahasumma, mitä tämä koko kansaneläkeindeksiin liittyvät korotukset olisivat. Ja me teimme sen valinnan, kun meillä oli edelleenkin hyvin rajatusti rahaa, että me haluamme todelliset, riittävät, isot korotukset sinne, minnekä me laitamme. Ja me ajattelimme, että vähimmäispäivärahat ovat juuri se. Ja haluan muistuttaa vihreitä ja vasemmistoliittoa, että te ette olleet viime vaalikaudella valmiita korottamaan näitä vähimmäispäivärahoja. Te korotitte työmarkkinatukea, mutta te ette korottaneet perusturvaa vähimmäispäivärahojen osalta, vain työmarkkinatuen osalta ja ansiosidonnaisen työttömyysturvan osalta. Ja lisäkysymys, edustaja Gustafsson. Puhemies, hallitus teki eilen ainakin yhden hyvän päätöksen. Se päätös toi kevään ja ilon Tampereelle, erityisesti Tampereen Työväen Teatterille, kun hallitus ymmärtääksemme on luopunut tuomasta tätä esittävän taiteen valtionosuusuudistusta tänne eduskuntaan. Haluan tässä yhteydessä myöskin kiittää Pirkanmaan kaikkia kansanedustajia siitä, että väristä katsomatta, viittaan vuoden 1918 tapahtumiin, ajoimme läpi tämän merkittävän taiteellisen uudistuksen, että Työväen Teatterin kansallisnäyttämöasema säilyy. Voitteko nyt opetus- ja kulttuuriministeriön puolesta kuitata, että olemme ymmärtäneet asian nyt oikein? Taiteellinen työ voi jatkua. Ministeri Grahn-Laasonen. Niin, arvoisa puhemies, kulttuuriministeri Terho ei ole
tänään täällä, mutta voin todeta sen, että hallitus teki eilen ison ja merkittävän päätöksen siinä, että kulttuurin rahoitus Suomessa nousee. 7 miljoonaa euroa kulttuuriin lisäresurssia, ja tiedämme kaikki, että kulttuuri on meidän sivistyksellistä pääomaa. Se tuottaa paljon uutta ja hyvinvointia yhteiskuntaan, ja se on merkittävä meidän yhteiskunnassa kantava voima, sivistyspääoman osa kulttuuri. Ja ministeri Terho kertoo etenemisaskeleita kulttuurin valtionosuuksien uudistamiseksi. Varmasti, kun on paikalla täällä, on tänään estynyt. Mutta haluaisin, jos puhemies sallii, ihan lyhyesti vastata riihen muilta osin, kun tässä tuli kysymyksiä koulutuksen osalta, niin siihen, että tämän riihen tuloksena hallitus teki merkittävät päätökset osaavan työvoiman saatavuuden varmistamiseksi. Tästä potista tulee myöskin resursseja korkeakouluille, samoin kuin ammatilliseen koulutukseen, toisin kuin tässä edellä esitettiin. Ja sitten lisäkysymys vielä, edustaja Elo. Ja listi on puristi. Mikään ei kelpaa. Aikaisemmin vaadittiin vähimmäisetuuksien nostamista myös demarien osalta. Nyt sekään ei kelpaa. Työllisyys nousee. Tämä hallitus tulee saavuttamaan tavoitteensa jopa 110 000 uudesta työstä samaan aikaan, kun demareiden joululla tuli viime kaudella 100 000 työtöntä. Suomen suunta on kääntynyt. Miksi ei kansaneläkeindeksiä jäädytystä poistettu? Me päätimme käyttää sen tehokkaammin, sen 70 miljoonaa. Niille, joita tämä indeksikorotus olisi koskenut, se olisi tullut 8 euroa kuussa. Tämä ratkaisu tuo 80 euroa kuussa. Sen kai nyt sosialistikin ymmärtää, mikä ero siinä on. Kysyn vielä opetusministeriltä riiheen liittyen, mitä tuli toisen asteen maksuttomuuden hyväksi? Ja ministeri Grahn-Laasonen. Arvoisa puhemies, kuten tässäkin salissa monta kertaa olemme yhteistä huolta kantaneet siitä, ettei kenelläkään nuorella jäisi koulutus kesken tai suorittamatta siksi, että toisella asteella on oppimateriaalikustannuksia lukiossa ja ammatillisessa koulutuksessa, niin tähän huoleen hallitus vastaa nyt uudella oppimateriaalilisällä, joka tulee osaksi toisen asteen opiskelijoiden opintotukea. Voi siis sanoa, että toisen asteen opiskelijoiden opintotuki nousee, jotta voidaan kattaa lukion ja ammatillisen koulutuksen kustannuksia tilanteessa, jossa perheellä tai nuorella on vaikea taloustilanne eikä niitä materiaaleja pysty hankkimaan, niin silloin sitä apua tulee. Ja tämä on merkittävä, iso, uusi panostus koulutuksen ja mahdollisuuksien tasa-arvoon, jotta jokaisella on mahdollisuus opiskella tässä maassa. Ja sitten lisäkysymys, edustaja Lindtman. Arvoisa puhemies, työsuhdeturva on kaikille ihmisille tärkeä turva. Sen varaan rakennetaan todella paljon elämästä. Sen varassa itse asiassa on monen perheen perustaminen, jopa asunnon hankkiminen, asuntolainan saaminen ja ylipäätänsä elämän edellytysten rakentaminen. Kehysriihen talouspäätösten lisäksi kaikkien yllätykseksi hallitus ilmoitti, että se antaa vapaan irtisanomisoikeuden pienimpiin yrityksiin. Ja sen lisäksi nuorten työntekijöiden määräaikaisuuksia helpotetaan. Arvoisa perheministeri, kun tässä on ollut paljon huolta myös siitä, että nuorilla on epävarmuutta perustaa perhettä, niin miten arvioitte, että miten nämä työehtojen heikennykset, joita hallitus on tekemässä, vaikuttaa nuorten ihmisten haluun perustaa perhettä? Ja oliko teillä tästä joku näkemys kehysriihessä? Esitittekö huolen näistä päätöksistä? Ministeri Saarikko. Puhemies, mitä tulee tähän esiin nostamiinne työsuhteen turvan kysymyksiin, toivon, että näihin halutessanne voidaan palata sitten, kun asiasta vastaava ministeri on paikalla. Mutta vastaan mielelläni kysymyksen kokonaiskuvaan syntyvyydestä. On erittäin hyvä, että se on keskustelun aiheena opposition ja hallituksen ja sitä kautta koko Suomen tulevaisuuden osalta. Minä voisin käyttää puheenvuoroni kertomalla niistä positiivisista perheiden päätöksistä. Juuri näiden pienimpien äitiys-, isyys- ja vanhempainrahojen nostosta 80 eurolla kuussa tai adoptioperheiden paremmista perhevapaista tai jo nyt olemassa olevasta yksinhuoltajakorotuksen lisästä, joka viime budjetissa päätettiin, tai opintotuen huoltajakorotuksesta. Mutta valitettavasti, edustaja Lindtman,
Minä uskon, että yksikään näistä asioista ei ole yksittäinen vastaus sille, miksi Suomessa syntyvyys on alenemassa. Kysymys on isommasta epävarmuustekijästä ja muuttuneista toiveista ja odotuksista. Ja edustaja Lindtman, kaikkein paras lääke myös epävarmuuteen on työllisyys, ja se on tämän hallituksen myötä noussut myös nuorten ihmisten keskuudessa. Ja lisäkysymys, edustaja Huhtasaari. Arvoisa puhemies! Ensin siniset mainostavat, että nämä perusturvan indeksijäädytykset peruuntuvat, mutta nyt he ovatkin iloisia siitä, että ne eivät peruuntuneet. Takki kääntyi taas. Hallitus on tehnyt politiikkaa, että aluksi leikataan ihan järjettömän paljon, ja sitten sen jälkeen, nyt kun on vaalivuosi tulossa, niin sitten pikkusen laitetaan esimerkiksi päiväkoteihin rahaa. Se ei mitenkään ole riittävä, kun me tiedämme, mikä se tilanne päiväkodeissa on. Perussuomalaiset ovat ehdottaneet asioita, millä saisimme isoja säästöjä. Esimerkiksi tämä hallitus, jos ottaisi käyttöön täysimääräisesti turvapaikkapoliittisen toimenpideohjelman, missä perheen yhdistämisestä voitaisiin saada säästöjä. Jos meillä olisi aidosti määräaikaiset oleskeluluvat, me voitaisiin saada säästöjä. Lisäksi, kun ottaisimme nämä laittomasti maassa olevat ihmiset säilöön, niin se vähentäisi vetovoimatekijöitä ja näin toisi myöhemmin säästöjä. Se ei tuo säästöjä, että Sipilä laittaa kutsuhuudon, että irakilaiset tulee tänne ja pääsee hänen asuntoonsa. Ja ministeri Mykkänen. Niin, arvoisa puhemies, tässä tietysti keskustelu lainehtii, että ensin puhutaan siitä, että nuoria suomalaisia liian vähän, ja sitten yritetään tukkia rajat aiempaa voimakkaammin, että linjansa tässäkin. Mitä tulee näihin mainittuihin, niin erityisesti tämä säilöönotto, mistä keskusteltiin täällä eduskunnassa kyselytunnilla aikaisemminkin, maksaisi satoja miljoonia euroja, jos tämä otettaisiin siinä mallissa, kuin perussuomalaiset aiemmin esittivät käyttöön. Ei todellakaan ole säästöpäätös, vaan nimenomaan valtionvaroja tuhlaava päätös, tarpeeton päätös tässä vaiheessa, myös epäinhimillinen päätös. Perheenyhdistämisen tulorajoja on kiristetty, kuten tiedätte. Se on raskas päätös, vaikea inhimillinen päätös, mutta se on lähtenyt nimenomaan siitä, että turvapaikkajärjestelmää ei käytettäisi hyväksi. Tällä hetkellä perheenyhdistämiset eivät ole valtiontaloudellinen ongelma. Uusintahakemusten, kielteisten päätösten palautusten kanssa teemme yhdessä töitä laajalla rintamalla. Varmasti eduskunnan enemmistö jakaa ne näkemykset. Ei siinä ole mitään, mihin nämä toimenpiteet auttaisivat, mitä te esititte. Noista toimista ei ole valtiontalouden tilkkeeksi. Paljon tärkeämpää on esimerkiksi se, että me houkutellaan työperäistä maahanmuuttoa, nuoria ihmisiä tänne töihin, opiskelemaan. Se tarttuu myös siihen ongelmaan, mikä tässä aivan oikein tuli esille, että meillä syntyvyyden lasku on 10 vuoden tähtäimellä yksi isompia ongelmia. Ja vielä yksi lisäkysymys tähän kehyspäätöskeskusteluun. Edustaja Adlercreutz. Perussuomalaisten ehdotus tästä säilöönotosta on kyllä harvinaisen harkitsematon ja kallis. On iloinen, että ministeri Mykkänen näin pontevasti sen torppasi. Kiitos siitä. Kehysriihessä oli konkreettisia asioita, kuten 100 miljoonaa lisää valinnanvapauskokeiluihin tilanteessa, jossa lakiesitys on jo eduskunnassa, tilanteessa, jossa niitä ei päästä tekemään siinä oikeassa taloudellisessa raamissa. Eli ihan kuten asiantuntijatkin ovat todenneet, niin jossain määrin hukkaan heitettyä rahaa. Siellä oli myöskin lupauksia turvaaminen. Ja uusmaalaisena tämähän on äärimmäisen tervetullutta, koska me tiedetään täällä, että ensimmäisenä vuonna meitä kohtaa 300 miljoonan euron vaje. Haluaisin nyt vielä varmistaa, olihan tämä lupaus. Kyllähän tämä tarkoittaa, että esimerkiksi Uudenmaan kohdalla tätä 300 miljoonan euron vajetta ei ole. Jag vill ännu försäkra mig om att det här verkligen var ett löfte att vi i Nyland inte kommer att ha ett underskott på 300 miljoner euro det första året. Ja ministeri Vehviläinen. Arvoisa puhemies, niin kuin tuossa jo edellä edustaja Räsäselle sanoin, niin on ollut äärimmäisen hyödyllistä, että on käyty viime viikkojen aikana tarkat keskustelut ja neuvottelut kaikkien maakuntien kanssa, sekä valtiovarainministeriö myös sitten Uudenmaan maakunnan kanssa. Ja totean erityisesti Uudenmaan maakunnan osalta sen, että se rahoitusmalli, joka tänne tuli vuosi sitten, joka valmisteltiin 2016, niin se ei ota riittävällä tavalla huomioon esimerkiksi tämän Uudenmaan maakunnan väestönkasvua. Ja siitä meidän täytyy käydä yhdessä keskustelua ja katsoa, että mitä se vuonna 2020 on. Ja sen osalta olemme myös linjanneet toissa iltana hallituksessa, että tulevana syksynä meillä on mahdollisuus tehdä maakuntien
maakuntien rahoituslakiin täydentävä esitys, että se pitää saada kuntoon. Mutta sitten toinen asia liittyy näihin muutoskustannuksiin, joista myös äsken sanoin, eli ICT-, tila- ja palkkaharmonisaatiokustannukset. Niissä on ongelmia varmasti kaikissa maakunnissa, ja ne on käytävä huolella läpi, ja ensi syksynä ministeriö käy kaikkien maakuntien kanssa koetalousarviokeskustelut, ja silloin tiedämme tästä asiasta enemmän. Ja tämä kysymys on tässä vaiheessa loppuun käsitelty. Keskustan eduskuntaryhmän kysymyksen esittää edustaja Rossi. Arvoisa rouva puhemies, tyrmistyneenä saimme lukea viime perjantaina sisäasiainministeriön tiedotteen Kuopiossa sijaitsevan kriisinhallintakeskuksen siirtämisestä Helsinkiin tai pääkaupunkiseudulle. Esitys on asenteellinen, puutteellisesti valmisteltu ja perustuu käsittääksemme hyvin paljon myös vääriin tietoihin. Muun muassa henkilöstö on tuon 11 vuoden aikana ollut hyvin voimakkaasti tukemassa juuri Pelastusopiston yhteydessä ja rinnalla sijaitsevan kriisinhallintakeskuksen toimintaa. Myöskään tätä asiaa ei ole valmisteltu, kuten meidän lainsäädäntö edellyttää, että asia viedään alueellistamisen koordinaatioryhmään käsiteltäväksi. Kun perjantaina ilmoititte tästä, niin sitten maanantaina tämä asia saatettiin myös tuolle AKR:lle käsiteltäväksi. Ministeri Mykkänen, haluan tiedustella teiltä, onko tämä ilmoituksenne hyvän hallintotavan mukaista? Ministeri Mykkänen. Niin, arvoisa puhemies, kiitos kysymyksestä. Päätös CMC:n, siis kriisinhallintakeskuksen hallinnollista siirtämistä sisäministeriön yhteyteen erillisyksiköksi on pöydällä. Tästä on käyty keskustelut niin kriisinhallintakeskuksen johtajan kuin tietysti myös samassa yhteydessä tehdyn pelastuskoulutuksen kokoamisen, Kuopion kokoamisen osalta pelastuskoulun rehtorin kanssa etukäteen. Hallituksessa seurantavastuulliset ministerit asianmukaisesti informoitu, myöskin alueellistamisen koordinaatioryhmän puheenjohtaja informoitu. Ja tässä tilanteessa, kun AKR:ään mennään 24.4. alueellista koordinaatioryhmää, niin minusta se on sen verran laaja foorumi, että on täysin luontevaa ja hyvin tyypillistäkin, että ministeriö julkistaa linjauksensa. Tässä vaiheessa muodollinen virallinen päätös tietysti ministeriössä tehdään sen jälkeen, kun alueellistamiskoordinaatioryhmän lausunto on myöskin käsitelty meillä 24.4. tämä lausunto sieltä saadaan ja sen jälkeen virallinen päätös tehdään. Sinänsä tästä itse asiasta niin tämä on puhtaasti toiminnan ja veronmaksajan kannalta tehty linjaus. Meillä on kriisinhallintakeskuksen valitettavasti sen synergiat Pelastusopiston yhteydessä Kuopiossa eivät ole toteutuneet. Noin puolet asiantuntijoista tähänkin asti etätöinä toiminut muualta, ja kaikki asiantuntijat ovat katsoneet, että sen toimintaedellytykset vaatii sitä, että se toimisi pääkaupunkiseudulla. Myöskin viime vuonna selvitystyöryhmä, jotka asiantuntijat selvittivät, esitti samaa. Edustaja Rossilla vielä lisäkysymys. Arvoisa puhemies, on pakko todeta, arvoisa ministeri, että tuo teidän käsityksenne ei pidä paikkaansa. Kysyn myös, miksi sisäasiainministeriössä ja teidän uudeksi ministeriksi tulon jälkeen kanta on muuttunut niin voimakkaasti. Vielä viime vuonna edeltäjänne katsoi sen, että kriisinhallintakeskus säilyy ja sitä kehitetään Kuopiossa. Ja tuolloin myös voidaan jatkaa verkostomaista johtamista, joka on tämän päivän maailmassa. Kriisinhallintakeskuksen toiminta Kuopiosta käsin kansainvälisenä toimintayksikkönä on pelannut erinomaisen hyvin. Henkilöstö on tämän juuri kertonut. Ja se, että tämä muutos tapahtuu nyt sitten ministerin vaihdoksen jälkeen ja koko hallinto alkaakin yksikaksi puhua, että nyt sitten ei ole toimintaedellytyksiä Pelastusopiston yhteydessä, jonne myös maakunnallisesti hyvin monien vaikuttajien toimijoiden taholta on panostettu erittäin paljon koko siviilikriisinhallinnan kehittämiseksi. Ministeri Mykkänen, mielestäni teidän perusteenne eivät ole päteviä. Ministeri Mykkänen. Niin, arvoisa puhemies, todella päätös on pöydälläni tänä keväänä nyt. Ja silloin kun tätä arvioin, niin minä en voi antaa itselleni anteeksi, jos teen sen toisin perustuin kuin katsoen toiminnallisia ja veronmaksajan kannalta perusteita. Ja tältä osin myöskin, jos katsoo aluetaloutta, niin kun meillä sattumalta samaan aikaan on päätös, joka on maakuntahallinnon muodostamista johtuva, että pelastuskoulutus ei enää ole kuntien tehtävä, niin siinä tapauksessa taas toisinpäin. Olen ymmärtänyt, että myöskin edustaja Rossi on sen osalta sitä mieltä, että se on oikeaa kokoamispolitiikkaa, että kootaan isomman yksikön eli Kuopion Pelastusopiston yhteyteen tämä pieni erilliskoulutus, mikä Helsingissä on ollut, ja siitä taas saadaan synergiaetuja siellä, jotka toimii. Kriisinhallintakeskuksen osalta esimerkiksi yhteisiä harjoitustiloja ei ole valitettavasti pystytty käyttämään, vaan ne on olleet Niinisalossa, Santahaminassa poliisikoulun yhteydessä, ja se on kansainvälistä toimintaa, jossa tämä synergiaetu toimii paljon paremmin silloin, kun kumpikin yksikkö löytää siis itselleen toiminnallisesti paremman kodin. Siksi tämä päätös tehdään. Tietenkin poliittisesti
voisi olla helpompi pitää paikallaan. Tämä kysymys on tässä vaiheessa loppuun käsitelty. Seuraava kysymys vielä, edustaja Kauma. Arvoisa puhemies! Sote- ja maakuntauudistukseen liittyvä valinnanvapauslaki on määrä hyväksyä kesäkuussa. Jos ja kun laki etenee, voivat niin kutsutut valinnanvapauspilotit käynnistyä 1. heinäkuuta alkaen. Kehysriihen yhteydessä hankkeeseen varattuja määrärahoja nostettiin 100 miljoonasta peräti 200 miljoonaan euroon. Pilottivaiheessa eri maakuntien alueella tullaan siis kokeilemaan, kuinka valinnanvapauden eri elementit, sote-keskukset, suunhoidon yksiköt, asiakassetelit ja henkilökohtainen budjetti tulevat toimimaan. Hakemuksia tuli kaikkien maakuntien alueelta ja piloteista saatava tieto on jatkoa ajatellen äärimmäisen tärkeää. Arvoisa puhemies, Uudenmaan alueella asuu lähes 1/3 suomalaisista ja se on ylivoimaisesti suurin maakunta. Näin ollen Uudenmaan alueelta saatava tieto olisi luonteeltaan erittäin kattavaa ja se auttaisi erottamaan, mikä valinnanvapaudessa toimii alusta lähtien ja mikä kaipaa parannuksia. Kysynkin ministeri Vehviläiseltä, millaisin kriteerein pilottivaiheeseen päätyvät maakunnat tullaan valitsemaan ja onko Uudenmaan alueen erityispiirteet tarkoitus huomioida jo pilottivaiheessa? Ja tämä taitaa olla ministeri Saarikolle, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Aivan kuten edustaja Kauma kysymyksessään totesi, hallitus tosiaan teki päätöksen siitä, että valinnanvapauspilotit on syytä nähdä vahvana vaiheistuksen osana sote-maakuntauudistuksen voimaanpanossa. Tätähän meiltä edellytti myös perustuslakivaliokunnan lausunto viime kesänä, joka edellytti sitä, että valinnanvapaus astuisi voimaan vaiheittain. Näin tapahtuu sekä lakipykälissä valinnanvapauden lainsäädännön osalta, se porrastuu eri vuosille, mutta pilotit lain pykäliin tuotuna on myös osa tätä. Ja aivan kuten kysyjä totesi, näitä hakemuksia tuli todellakin 18 maakunnasta, myös Uudeltamaalta. Se antaa minusta hyvän käsityksen siitä, että kaikkialla uudistus etenee ja sen halutaan konkretisoituvan todeksi myös kansalaisten palveluissa. Tietojeni mukaan, nyt kun tuo hakemusten määräaika on päättynyt, Uusimaa jätti 67 miljoonan euron suuruisen hakemuksen. Lienee selvää ottamatta kantaa, että aivan koko summan osalta, kun jaossa on se 200 miljoonan kokonaisuus, me joudumme käymään neuvotteluja. Nyt on asiantuntija-arvioiden aika, mutta mikään ei ole estämässä, etteikö Uusimaa voisi olla saamassa pilottirahaa. Ja tämä kysymys on tässä vaiheessa loppuun käsitelty. Jatkamme kehyskeskustelua sitten tiistaina. Kyselytunti on päättynyt. Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen 3. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään ulkoasiainvaliokuntaan. Avataan keskustelu. Edustaja Eerola.